Hermo täällä ja tervetuloa tähän ainutkertaiseen 2500 tilaajan spesiaaliin, jossa on sekä giveaway ja ennen näkemätön Toty Pack Openingi. Sanotaan tähän heti alkuun tää giveaway-homma, eli Matt Duchene ja Connor McDavid ensimmäistä kertaa ikinä giveawayissa. Ja ne lähtee 2500 tilaajan kunniaksi. Tämä on normisysteemillä toteutettava giveaway, eli säännöt ovat seuraavat. Te pistätte kommentin, jossa lukee mukana. No, se kelpaa, koska kaikki käyttää sitä, niin ihan sama mulle. Siinä on siis oltava se, ja sitten PSN, mikä teidän PSN on siinä kommentissa. Ja samalta käyttäjältä voi tulla enemmän kuin yksi kommentti, jos siinä ei ole sitä mukana hommaa. Elikkä voitte ihan asioida siellä kommenteissa normaalisti ihan vaan tämän back-openingin suhteen esimerkiksi. Niinku jos ette halua osallistua giveawayihin, niin ei saa ottaa mulle. Mä otan vaan sieltä sitten arvona semmosen, jonka kommentissa lukee se, että mukana, ja sit siinä on se PSN. Ja niitä varsinaisia osallistumiskommentteja saa sitten olla vaan yksi per käyttäjä. Ja tää video tulee ulos nyt tässä heti maanantaina. Elikkä se meinaa sitä, että meillä on giveaway-arvonta suoritettavana striimissä. Kyllä vain, striimissä pitkästä aikaa. Eipä siellä ole paljon tullut oikein vietettyä aikaa sitten online-striimit päällä. Mutta torstaina, elikkä ekana päivänä, kun sitten tämä seuraava vuoden joukkue on sitten ilmestynyt tänne Suomeenkin, eli kello 2 torstai-aamuna, mutta sitten torstai-iltana. Heitetään tähän semmonen kellonaika kuin 22.30. Sitä varten ensi torstaina. Mikäs päivä se nyt sitten onkaan? Kalenterista vielä varmistus, se on 24. maaliskuuta. Varmaan aloittelen sitä striimiä paljon aikaisemmin kuin sen 22.30, mutta sitä ennen ei ainakaan sitä giveaway-arvontaa ole suoritettu. Elikkä tää oli tää tilaajamerkkipaalun kunniaksi suoritettava giveaway-info tähän alkuun, ja onnea kaikille tuleville osallistujille, koska te tulette kyllä tarvitsemaan sitä. Se, että tää Toty on täällä, niin se ei välttämättä liity siihen, että miksi nytten hairahdun ja suoritan back-openingin, joka on yhteensä 200 tonnin arvoinen, vaan se, että tuli se 2500 tilaa ja mieti, että hei, nyt olisi kyllä muunkin kaltaisen spesiaalin paikka kuin vaan se pelkkä giveaway tähän, ja ihan kiva lähteä koittaa näitä. Täällä on 15 pakettia, ja nyt sen kunniaksi, kun todellakin lähdetään avaamaan näitä, niin tuodaan ensimmäistä kertaa uudet ulottuvuudet tämmöiseen back-openingiin. Sen ansiosta, kun mulla on tää täällä, niin tarviiks mun tarinoida täällä niin paljon, kun voi saada ihan realiteettireaktioitakin. Joten täällä on 15 kultatason pakettia, jotka on ostettu, jos mä oon niitä ostanut, niin coinseilla. Täällä on myös ilmaispaketteja ja lahjapaketteja seassa, jotain tosi vanhoja, mutta siis jos mä nyt hairahduin ostaa coinseilla näitä, niin se ei tarkoita, että teidänkin tarvis, vaan tää on näitä videontekotarkoituksia varten ainoastaan. Enkä mä tätä kyllä aio tehdä tän enempää tässä, että pidetään tääkin vaan spesiaalina, koska tää on siis, mä en todellakaan usko, että täältä jälleen tulee mitään. Jos mä oikeesti saan täältä jotain, niin katsotaan millaisia reaktioita saa, koska ne on todellakin reaktiot sen takia, koska se todennäköisyys siihen, että täältä oikeesti tulisi joku Toty, niin se on siis ihan siis, ei semmoista käytännössä se oo. Joten täällä on yhteensä 6 kultapakettia. Kulta? Siis nää on ennakkotilauspaketteja, kyllä te tiedätte. Mut jos niille antais arvon, niin ne on niitä 6,25K-paketteja, niitä ei enää saa tässä, mutta ne on just sen arvosi, ja ne on tradable. Sitten täällä on 4 kulta premiumi, eli 8750 pakettia, 2 megapäkkiä, 1 pelaaja premium, eli 60 tonnin päkkiä, sitten 2 tosi vanhaa lahjapakettia. Te ei tarvi miettiä näitä lahjapaketteja silleen, että ette nyt niitä saa. Mä oon säästellyt näitä jotain toista kuukautta täällä. Koska vaan noin lahjapaketit tuon lopussa on untradeable, niin aloitetaan niistä. Tästä lähtee, ja nyt ei jaksa venäillä enää. David Legman, Reimer, etem. Untradeable, mitäs näistä voi olettaa? Tämmöstä tänään. Sain Reimerin kokoelmaa. Meni sinne Sharksiin. Tuleekohan takas Toronto? Toinen lahjapaketti taas. Flashback! Untradeable Flashback Bouchard. Mitä se tolki tekee? LPS 22,5. Aika kumma silleen, että jätkä lopetti NHL ulkopuolella, mutta silti se oli vähän niinku huipulla. Ylivoimainen pistepörssin voitto siellä Sveitsissä, ja harmi kun se suki nyt putosi aika nopealta ja pois sieltä. Ihan kiva untradeableiksi, mutta menkö et siitä sitten. Ja loput mä voi heittää männöön, ja sitten mennään näihin oikeesti jonkun arvosinkin paketteihin.
jotka voi siis coinseilla mitata. Tuo on semmonen erikoispaketti, tuo lahjapaketti. Siellä on vaan 12 korttia, mutta siellä on 5 rareja. Paljonkohan se oikeesti se hinta olisi coinseissa, mutta mennään näihin ennakkotilauspaketteihin. Tulisiko parempaa kuin Robitail ollut täällä? Ei ees rareekaan. Ei täällä ollut kuin 4 unrare äijää. Otetaan sitten 1 300 pikaa myynnillä saman tien seuraava. Jaa, anti menee. Ja onks taaskaan yhtään rareen? Mut 1 000 bonus. Ja taas täsmälleen sama pikamyynti. Huhhuh. Ja lisää ennakkotilausta. 3 pelaajaa vaan tällä kertaa. Ja taas loput menee. Täällä on vielä 3 ennakkotilauspakettia. Siis mitäs näette suhteen, että no sieltä tulee taas 3 äijää, hutto vielä päälle. Voisitteko te sanoa, että onko mä suunniteltu tätä jo kauan, koska miten muuten mä olisin pystynyt säästää näitä jotain ennakkotilauspaketteja näin pitkään? 1 700. Ja lisää, anti tulla vaan täältä. Onko täältä yhtään rareja tullut näistä? Ja taas 1 700 melkein. Nyt täällä on enää 1 ennakkotilauspaketti enää. 6 kertaa 6,25. Siinä meni 37 500. Eikä yhtään rarea pelaajaa. Kyllä se Robitail ainutkertaisia juttuja. Siinä meni ne. Ja sit voidaan mennä näihin vähän isompiin. Nyt on pakko tulla jo vähän edes rarea täältä. 3 rarea siis nyt lähtee. Ensimmäinen. Ei mitään. Pitää selaa läpi. Ei siellä ollut yhtään rarea. Niin siis nää 3 tässä joo. Ei maahan mitään. Ei noita jaksa kaikkia myyä. Vielä 3 premiumia. Yllättävän nopeasti noin rahamäärät nousee tuolla. Olisiko nyt eka rare pelaaja tradable paketeista? Tähän menee joku strollman. Vähän missä se totin. Ei kukaan tykkää siitä niin paljon. Kaikki nyt ottaa mieluummin. Joko Hamilton, jolla on Mov. Tai sit Myers, kun se on Beast. Ja jälleen. Olisiko nyt eka S85? 84 tähän mennessä paras. Nousi yli 700 000 tässä näin. Ja nope. No niin, tuli se 85. Darren Helmi. Voi kuin monta peliä mä oon sulla pelannut yhteensä, jos otetaan NHL 13, 14, 15, 16 tutit mukaan. Siinä on aika paljon. Huutokaupparaja nyt vasta. Ei voi mitään. Noit kultasopimuksia, niitä mä en kyllä jätä, ne on pakko myydä. Nonni, viimeinen kultapremium. Menee nopeasti. No ei täällä oikeesti ois tähän vähän kattoo niissä. Pikku 200k backoppeninkin, siis täältä niinku vaan pistetään muutamat premiumit siihen, mutta täällä oikeesti vaan 3 isoa pakettia on ne 2 megapäkkiä ja sit näin muuten. Emme nyt ala törsäilemään. Kyllä niitä rahoja pitää säästää johonkin muuhunkin, kuten Walker Bounty, Team Builded. Ja sitten, että jos ostaa vähän omia pelaajia siihen omaan tiimiin, millä mä sitten pelaan niitä vaakereita. Ja näin on tullut jo nyt aika. Megapack ensimmäiseen. Näissä on paljon rahaa kiinni. Nää Pyhän Patrikin päivän designit, niin sanoisin vaan, että panosta se hutin pelaajakorttien ominaisuuksien selventämiseen meille yhtä paljon kuin näihin designeihin, mitä näissä paketeissa on. Se ei voi mitään. Jos tulisi jotain, niin katsotaan. Jos vaikka. Ei voi kelaa. Nyt on vähän. No, ei. 82 paras oikeesti. Oliko siellä 83 unrane? Louis Eriksson. Jack Johnson. Markov 85. Kun mä en ole näitä megapakkeja avannut, niin mä en muistanut nää näin isoja, laajoja. Vitalta. Pari 85. No kyllähän täältä nyt paljon kamaa tulee, mutta ei tästä kyllä rahoja ihan saa takas. Enström, McGinn, Scandell, Raymond on nopee. Morvet, aloitukset, Diaz, Veitsi, Eriksson, Ruotsi, kaiken näköistä. Ois täällä jotain 400 LPS-laukauksia. Johnson ja sitten toi bonus tossa ja Fiddler luonnollisesti. Ei pistetään pikamyyntiin. 8 300. Kyllä niistä sopimuksista muista tulee myös muutama tonni lisää siihen. Toiseksi viimeinen megapäkki. Nyt otetaan metodit käyttöön. Syödään suklaamuna kokonaisena suuhun. Ja nyt megapäkki auki. Kyp. Stavi Opsol. Ron Hainsi. Dennis Rasmussen.
Niklas Halmarsson, Clark MacArthur, Chris Terrike. Austin Watson. Tuhlausta. Siis tän takia mä en tee näitä back openingeja siis lähes ollenkaan, koska mä oon viisas sijoittaja. En tähän ole järkeä lähteä, kun siis jos te katsotte vaikka NHL 15 pakettijoukkuesarjan sen tilastovideon siitä viimeisestä osasta, niin mä näytän siinä, että miten keskimäärin, kun avaa niitä paketteja vaan niinku silleen, siis tosi monta pakettia tuli avattu ja sieltä näkee, että ei niistä saa kuin sen keskimäärin 2/3 rahoista takaisin, että se on siis, jos tulee jotain hetkellisiä nostoja, siis ne on niin, siinä käy niin iso tuuri silloin. Te olette varmaan kuullut tämän saarnauksen jo aikaisemminkin, joten mä voin vaan pistää tästä kaiken pikamyyntiin 7700 siitä. Sitten pelaaja premium 60 tonnia. Mä annan tälle paketille sen arvon ja tulen laskemaan sen LPS:n mun lukion pitkän matikan laskimella. Ei ne kyllä paketit näistä ansaitsis, mutta suoritetaan semmonen. Ei kyllä muuten ollut yllätys, että nää ei auttanut, kun näitä on vetänyt muutenkin niin paljon, että miksi nyt yksi olisi sitten yhtäkkiä tuonut jotain satumaista onnea. Ei semmosia kannata uskoa. Mä suljen silmät tän viimeisen paketin kanssa silleen, että mä en tiedä ihan vielä, mitä kaikkea sitten tulee. Mä painoin sitä nappulaa. Mä oikeesti painoin sitä nappulaa. Okei. Okay. Mä tiedän, että se avautuu nytten. Sitten siinä kestää hetki, se menee sen animaatiotilaan ja nyt se on valmiina siellä. Ui, meni silmät ihan. Enää edes lukee näitä nimiä. Marchenko, Murphy. Muistetaan, tässä on vaan 12 korttia. Toisella puolella ei tullut mitään. Kalinin Super Forsberg. Marlowe, 6 tonnia LPS. Mut ei. Tän paketin LPS on 14 400. Se meinaa sitä, että neljäsosa rahoista takaisin, jos nää kaikki jaksas myydä. Pikamyyntikin on vas. 7500. No okei, Marlowe tekee sit kyllä aika paljon, kun mä pistän tän, länttäsen tän tänne. Ihan sama joku 5-4. Sataa sit siihen noin paljon, 12 tuntia. Higan! Uusi jätki, Marchenko päivitys, Josh Manson päivitys, Armia päivitys, Forsberg ja Iginla vielä 85 sen päälle, Zubrus Kalinin uusi pelaaja kokonaan, 200k Toty back openingkin. Sinne menee. Kyllä tästä tuli sen verran kamaa myymällä takaisin, mä en noihin pelaajapremion paketteihin lähde. Otetaan yksi superkulta tähän ihan loppuun, koska paketit ovat addiktoivia. Ne on vaarallisia. Niin ne ei saa koskea, koska jos ottaa sen yhden paketin, niin sit se saattaa repsahtaa jatkossakin. Ja täältäkään nada. Ja tällä petollisella pololla ei kannata jatkaa pitempään. Hyvä lopettaa. Rahat kannattaa säästää johonkin paljon parempaan. Ja senpä puolesta nämä paketit oli kyllä tästä tältä erää. Mut McDavid ja Duchenin voittaja arvon taas odotellessa riimissä torstai-iltana. Mut sitä ennen niin tää 2500 tilaajan spesiaali oli tässä. Tää on viimeinen video mitä mä teen arviolta ennen 8. huhtikuuta. Lukunottamatta vielä sitä yhtä vuoden joukkojen videota mikä tulee sitten. Minkä teen sitten ensi torstaina ennen sitä striimiä. Mut muuten jään tänne Spessun kanssa aika lailla tauolle, koska tässä ei muita erikoisvideoita nyt tuu tässä aika pitkään aikaan sanoisin, niin oli hyvä läntätä tää tähän näin. Ja 2500 tilaaja ja myös muuten 500 000 näyttökertaa, 500 000 näyttökertaa yhteensä, niin aika samaan aikaisesti niin tuli täyteen. Se oli ihan kiva. Ei mitään semmosia hulluja merkkipailuja varmaan oletettavissa tässä. Olisiko 3 000 seuraava? Mitäs sinne keksis? Mä en sit room setupista tiedä, koska te nyt ootte nähnyt tän mestan jo kahdesta eri kulmasta täysin, koska siinä Q&A-videossa tuli täsmälleen tolta puolelta ja nyt se tuli suoraan tästä, että se on niinku ristikulmat tullut siinä. Mut nyt anti olla ja näkemiin täältä erää.